Hei, tässä on Ivan Kotsalainen. Tässä videossa käsitellään tuon Peruspertti ja admin käyttäjätehtäväratkaisun. Tässä tehtävässä me käytämme perintää ja ylikirjoitusta toteutaaksemme järjestelmän ja näytän myös, miten tuo koko koodi toimii, miten se käytännössä toimii. Eli siirrytään ensin niihin luokkiin, ja tässä on meidän nyt pääluokka käyttäjä, mikä sisältää ton ihan yhteisen toiminnallisuuden, kuten käyttäjätunnuksen ja salasanan tallentamisen ja kirjautumisen tarkistamisen. Ja tässä myös luokassa on tuo näytä-käyttäjä-metodi, mikä tehtävän vaatimuksen mukaan ei saanut muokata, paitsi että siitä saatiin muuta tuohon Protected Virtual Void-metodiin. Ja nyt tämä näyttää käyttää niin kuin metodi, se näyttää tuon käyttäjätiedot rajoitetusti, eli tuon käyttäjätunnuksen 3 viimeistä merkkiä, ja näyttää sen salasanan ihan niissä tähtimerkeissä. Eli sanasta ei näy, jos me käytetään perusperttikäyttäjää. Tässä on se meidän perusperttikäyttäjä, eli jos tarkemmin niin sen luokka. Jäsenluokka käyttää nyt ihan tuon käyttäjäluokkaa ja näyttökäyttäjämetodia ihan sellaisenaan. Ja admin-käyttäjä, mikä sitten ylikirjoittaa tuon näytökäyttäjämetodia override avulla. Eli se näyttää sitä kokonaan tuo käyttäjätunnuksen salasanan, jos me käytetään tuota admin-käyttäjää. Ja me siirrytään nyt tuohon nyt koodin tärkeämpään osaan. Tässä näkyy, miten tuo koodi toimii. Eli luodaan ensin nuo käyttäjät. Sitten pyydetään ottamaan tai valitsemaan tuon käyttäjätyypin, joko tuon peruspertti ja admin-käyttäjän. Sitten pyydetään tuo käyttäjätunnus ja sen salasana. Ja tarkistetaan sitten viimeiseksi tuo kirjautuminen. Koitetaan nyt tuo käytännössä tuo koodi. Eli tässä näkyy toi perusperttille toi QWERTY on luotu, admin on luotu. Pyydetään toi käyttäjätyypin valitseminen. Kirjoitetaan 1, koetaan toi peruspertti ensin. Ja toi QWERTY oli toi meidän käyttäjätunnus ja salasana ast. Yes, eli 3 viimeistä merkkiä ja salasana, mikä sitten ei näy. Toisen kerran. Yes, otetaan toi admin käyttäjä ja sitten admin ja admin YKK. Yes, kirjautuminen onnistui, käyttäjänimi admin ja toi salasana näkyy sitten kokonaan. Ja toi käyttäjätunnus myös näkyy kokonaan. Ja koitetaan tuon viimeisen kerran ja nyt kirjoitetaan sitten noin kaikki käyttäjätiedot väärin. Ja tässä näkyy, että toi kirjautuminen on epäonnistunut. Eli koodi on täysin toimiva. Ja jes, ei nyt enää sitten muuta lisättävää. Koodi näyttää vielä kerran, näytän tässä videossa tälleen. Tältä. Ja jes, ei nyt sitten muuta. Kiitos paljon tämän tehtävän tekemisen mahdollisuudesta ja hyvää päivänjatkoa.